Jalkojen välistä. Tiedätkö, miten tätä pystyy harjoittelemaan? Ensimmäinen asia on tietenkin, että miten pidetään mailasta kiinni, niin ihan suora vasaraote. Jos on kämmeotetta, niin ei pysty. Sitten kuvitellaan, se pallohan tulee meidän yli, me juostaan selkäverkkoon päin. Minne päin meidän pitää pystyä lyömään? Ylös. Ylös, kyllä. Eli lähdetään harjoittelemaan sitä. Niin ensimmäinen asia, mikä pitää hallita, on, että saadaan se liike menemään. Eli miten se pallo lyödään sieltä. Noin. Saadaan oikea ranneliike. Sitten seuraava. Saadaan yleisö syttymään, niin se lyödään jalkojen välistä. Eli ihan sama asia. Mennään palloon jalkojen välissä ja lyödään samalla idealla. Tuolta. Toi kun osataan, niin sitten ollaan lähellä jo. Sitten pomppivaa palloa. Annetaan pallo pomppia ja lyödään. Saadaan idea, että missä kohtaa halutaan osua palloa. Noin. Viimeinen askel. Pallo mailan päälle heitetään selän yli ja sitten lyödään. No niin, kokeillaan. Ja Täydellinen. tässä on sulle kesälomalle harjoittelu.